Oi, kuulkaas katsojat, nyt ollaan saavuttu vanhaan kunnon hervantaan sitten ja tultu kuvaan jälleen kerran komiat kokoelmat videoo ja nyt ollaan saavuttu Antin kämpille, yeah! Te muutitte tänne hervantaan sitten taas takaisin. 25 vuoden jälkeen niin tosiaan paluumuuttajana, että nyt on lapsuuden traumat sitten työstetty riittävällä tasolla. Uskalsi palata sitten tänne juurille. Sähän teit aikaisemmin semmoisen soolovideon sitten sun toista Kiallo-kollektioneista, vai se Italo-Krimestä sä teit sulla? No siis mä muistaakseni se nyt oli vaan yleisesti semmoisia, että mitä mulla niinku siinä kohtaa oli omia lemppareita tuolta ja vähän semmoisia spessumpia julkaisuja täältä mun hyllystä, mikä ei nyt ole sillä mikään massiivinen, että mä oon ehkä sellainen erikoistunut ja mä en pidä itteeni mitenkään kauhean semmoisena aktiivikeräilijänä, että ehkä enemmänkin sitten semmoisia valikoituja makaupaloja sitten poimin tuolta putiikkijulkaisijoiden rosterista. Ja niitähän sitten ollaan tultu tänne ihailemaan tänään, että tässä on Antin leffahylly ja sitten tässähän on sulla levyhylly myös sitten. Eli katsotaan vähän myöhemmin, mutta nyt siirrytään tähän nyt ihailemaan, että mitäs täältä nyt oikein löytyy sitten. Aloitapa siitä jostain sitten. Joo. No jos nyt aloittaa sillain, että mä nyt oon sillain ehkä niin kuin on tuossa aikaisempien lähetysten ja kaiken maailman livejä ja muitteissa todettu, niin aika paljon tonne ehkä tonne Italokamaa sitten tosiaan erikoistunut. Ja se mikä mulla ehkä sitten jossain kohtaa sillain oikein semmoisen autistisemman keräilyn kohteeksi oli, eli nämä tämmöiset niin kuin Italokrimet, Poliziotteschi ja Italokrimet. Siellä on seassa muutamia kialloja, jotka on sitten julkaisia. Sarjojen mukaisesti siellä sitten samassa kohdassa, mutta pääasiassa on siinä on niinku DVD tai jotain vähän isokantisempaa sitten Blu-raynakin ja muuta ja sitten tossa on niinku toi seuraava hylly on sitten Italokrimeä niinku Blu-ray muodossa. Joo. Ja ne on nyt sitten ollut semmonen, on mulla tuolla sitten alempana on jonnekin häveksiin hukattu sitten jotain summagialloa ja vähän semmoista niinku sitten ei niin laadukasta tuotantoa, mutta tähän koittanut sitten nostaa näin tämmöiset, ainakin nämä niinku lemppareimmat siellä. Nyt mennään sitten vähän sekaisin jo, että siellä on kaiken maailman World Cinemaa muutenkin, mitä aikaisemminkin jo vähän esittelin, meillä Villeä ja Tarkovskia ja Japsileffoja. Ja tämä sarja tässä, nämä on ehkä semmoisia omia lemppareita, mitä mä oon koittanut haalia, jos jostain on kohtuuhinnalla löytynyt. Niin. Eli tämä on semmoinen, onko tämä nyt Italian valtalainen putiikkijulkaisuja kuin Camera Obscura. Ja tää on Italian Genre Cinema Collection. Mulla on näistä ehkä puolet eksynyt hyllyy. Ja suuri osa leffoista on sitten jonain muina julkaisuna, jota mulla ei ole nimenomaan Camera Obscura. Tää oli silloin jo niinku aika kauan sitten alkoi oli Satsuma julkaisija, joka julkaisi DVD:nä mun mielestä tän näin. Niin nämä oli varmaan jo joskus 10 vuotta sitten. En muista, milloin nämä on alkanut Satsuma julkaisemaan, mutta tosiaan niin näitä on sitten muutama kiertynyt. Nämä on kivoja tämmöisiä sliparilla mediapuukkeja. Ja näissä on mun mielestä yleensä ollut sit buukletti, jotka kyllä on saksankielisiä. On täällä itse asiassa myös englanninkielinen buukletti. Ja se sillä siis sekä saksaksi että englanniksi? Joo, taisi olla silleen. Joo. Joo. Onko nämä kaikki samanlaisia, että siinä on tuommoinen anatominen buukletti? Joo, kyllä. Ja niissä on näköjään numerotkin sitten tossa. Joo, no sieltä, niin kuin sanoin, painissa, että välistä puuttuu aika paljon semmosia niin kuin ihan olennaisiakin nimikkeitä. Ja ehkä vielä viime vuosina mulla on jotenkin sellainen ostelu vähän harmentunut ja ei, alkaa tulemaan niin saatanasti koko ajan kaikkialta kaikkea. Niin, että sitten, niin. Ei nyt ole mikään semmoinen, että pystyisi kaikki tulonsa upottaa sitten tänne filmihyllyyn, niin joutuu sitten vähän valikoimaan. Joo. Niin on kyllä siistiä tää taide kyllä. Joo. Ja tämähän on sitten muissakin julkaisuissa on kyllä sitten tätä. Tää on vissiin orkkistaidetta. Joo, kyllä. Niin muissakin se on julkaisuissa. Muuten jännä, mistä mä sulle joskus mainitsinkin jossain, että Camera Obscura, niin tässä Italian Genre Collectionissa on julkaistu myös, se on sitten jo seuraavaa, oliko se joku Greenhouse. Mutta on toi Subkulttuuri. Onko se 4/5 leffasta, jotka löytyy myös täältä Years of Ledistä, niin on myös Camera Obscura julkaisu. Tämä oli tämä Arrown boksi näitä Italokrimejä. Niin 4/5 leffasta, mitä tässä on julkaistu, niin on myös Camera Obscura julkaisu. Niin, totta kai sitä piti ostaa double dipata sitten vähän kyllä. Joo, no en mä vittinyt tota boksia sitten jättää ostamatta.
Joo. Sehän me katsottiin. Tää on siisti, joo. Niin, eikös me tehty? Laatuleffakerhossa katsottiin Blue Ticker Friday, eli Bloody Friday. Mitä te tehdään? Se oli taisi olla joku joulukalenterin jakso, sitten, mihin joo. Se päätyi sitten jo. Joo. Tää on mielenkiintoinen Punon putiikki julkaisi ja tää Cineploit. Mä en oo näitä nyt ehtinyt itse asiassa hirveästi tän enempää keräilemään. Mm. Kun ei näilläkään niin kuin ihan älyttömästi edes näitä julkaisuja ole tullut, mutta näin julkaisee tämmöistä Italo-genre-kamaa. Siinä on toi Mark Il Poliziotto, vai mikä se nyt oli? Superkyttä on Suomessa, Mark Superkyttä. Sitten Al Brescian New Godfathers Il Contrabbandieri di Santa Lucia. Tämä on just muuta. Mulla on toi sama. Eri kansilla kyllä tosiaan. Sen mä just katsoin ja siinähän se vähän niin kuin muka meni New Yorkiin, mutta ei se oikeasti New Yorkissa kuvattu, se oli ihan selvästi kuvattu niin jossain Italian niin kuin maaseudulla sitten. Se, vittu, se lähti Manhattanille, että se oli heti niin kuin siellä jossain Lantelle. No, ja sitten nyt kun mä oon kattellut tässä kevään mittaan tai alkutalven mittaan, oon kattellut noita Sergio Martinon elokuvia, niin huomasin, että Cineploit on tämänkin julkaissut, eli Island of the Fishmen, mitä en ollut ikinä nähnyt aikaisemmin. Niin. Sehän on ihan mun mielestä niin kuin kivaa vaihtelua näihin Martinoihin. Se on vähän tämmöinen science fiction homma ja tämmöinen hullu tohtori juttu. Martinohan on siitä kova äijä, että sehän on taas tehnyt niin kuin genreä laidasta laitaan. Niin. Semmoinen perinteikäs italo workhorse äijä, että kaikki mikä on suosittua, niin sitä tehdään vähintään 3 leffaa ja näin. Mutta ehkä mä nyt silloin ihan näistä niinku pitkäaikaisista suosikeista, niin yhden tai sanotaan vaikka mä nostan nyt 2 esille, eli Giallo-suosikki, niin All the Colors of the Dark. Joo. Eli tästä nyt voidaan olla sit monta mieltä, joidenkin mielestä Martinon ykkösgiallo on Strange Ways of Mrs. Ward, mikä on ihan hyvä valinta, ja jollain sit joku torso saattaa olla, mutta meikälle tää All the Colors of the Dark on aina ollut semmonen jotenkin rakas, että tässä on ehkä se semmonen okkultistinen ja se semmonen niinku satanismi teema, mikä mua sitten tietysti luonnollisesti sykähdi. Ja sitten toinen, mikä on semmonen, että on the heyday of Italo crime, niin Sergio Martinohan silloin ohjasi Violent Professionals, mistä muodostui yksi genreen suosituimmista. Tämä on mulla vielä muoveissa, koska mä olin just silloin, kun mä sain tän ostettua, niin olin vähän aika sitten katsonut ton Coderedin Blu-rayn, jonka sitten päivitin tähän 88-filmsin upeaan boksiin. Se on tämmönen. Hieno, joo. Näytäpä vielä toi Tough Ones siihen rinnalla. Sulla on näköjään double dipattu nää Tough Ones. No mulla on itse asiassa se on triple dipattu. Joo. Nää on nää, mun mielestä 88-filmsä ei ole näistä Italo-krimeistä. Ne on nää kaksi julkaissut tämmösenä huippupakettina. Joo. Mitkä on molemmat ehdottomasti hankkimisen arvoisia, jos näitä vielä jostain varmaan eBaystä nyt löytää sellainen, niin kuin, mutta hintalappu voi tietty olla. Ja tätä Tough Onesiahan mä sitten esittelinkin siinä aikaisemmassa kokoelmavideossa. Tää oli tää jenkkiläinen Grindhausen julkaisu, missä oli kanssa vaikka ja mitä sitten CD:t ja joku kynäkin siellä. Ja tosiaan sitten vielä mulla on tää saksalainen Grosche Hardbox D-Viper. Eli kyseessä on siis Roma Amano Arma, tai mikä on mun yksi lemppareista Italo. Kyllä tätä filmiä ei ollut siinä Severinin, siinä Lenzi ja Merli Boxissa. Niin. Ei kun Lenzi ja sitten toi Thomas Milano. Se on kyllä outo juttu, että miksi ne on sitten rajannut sen siihen, että siinähän taisi olla tää Kynik the Rat and the Fist. Kyllä. Tuon mä katselin. Mun mielestä tää oli ehkä sen boxin paras film. Joo. Almost Humanion. Sehän boksi multa jäi ostamatta sen takia, siis sitä pitkään kattelin ja se oli kans semmonen, että tää nyt varmasti pitäisi ostaa, mutta vittu kun mulla näki kaikki leffat jo erillisenä julkaisuina, niin se nyt sit jäi hyllyyn, että totta kai sen olisi voinut hommata ja sitten myydä nää irtokappaleet vittuun, mutta jotenkin mä olin sit saamaton ja taitaa olla jo out of pressi sekin. Mulla on täällä pari vielä muoveissa olevaa, Violent City ja Blood and Diamonds, nää jostain Amazonin 88-films. Alennuksesta hommasin. Tää on Fernando Di Leon ja tää on sitten, oliko tää Sergio Solliman ohjaama Bronsoni, joka löytyy sitten toki myöskin Suomi-DVD:nä. Armoton mies. Armoton mies. Hienoimpia julkaisuja, mitä viime aikoina on ollut. Radiansen Cosa Nostra Box. Tämä taisin esitellä meillä jo jossain livessä. Niin oli. Onko se Barbenheimer livessä varmaan niin kuin näytin tätä. Ja sitten tosiaan tässä on niinku 3 Franco Nero -leffaa. Day of the Owl, joka on toiselta nimellään Mafia, ja sitten Cases Closed Forget It, mikä on semmoinen vankila-elokuva, ja sitten How to Kill a Judge, mikä on sitten, nämä on kaikki Damiano Damianin ohjaimia, mikä on semmoinen niinku
ehkä laadukkaamman päädyn tota niin Italo-Crime ohjaaja ja nämä on kaikki tämmöisiä niin kuin yhteiskunnallisesti, jotka, missä on se semmoinen yhteiskunnallinen pohjavire. Ja toi How to Kill a Judge oli semmoinen, mikä multa löytyy sitten Blue Undergroundin DVD:nä myös. Tämä oli yksi ihan ensimmäisiä niin kuin näitä. Mä muistan silloin, kun mä innostun näistä poliitsiotteskeista ja Italo-Crimestä, niin Blue Underground oli semmoinen, jolla näitä oli paljon julkaistuna. Ja niitä sai Britti Amazonista tilattua ja mä sit tilasin niitä aika paljonkin. Oikeastaan kaikki, mitä ne oli julkaissut. Joo. Siellä oli Big Racketsia ja Sergio Solliman Revolveria ja sitten tota niin, muita jotain, mistä mä oon osan myynyt pois, kun niistä on Blu-ray tullut sitten. Niin esimerkiksi just toi Revolverikin mulla on nyt sitten Filmartin saksalaisena Blu-rayna ja sitten Eurekan hieno boksi, niin tota brittipluukka. Hei, en mä oon näitä jaksanut myydä sitten niin, poieskaan. Niin. No mutta niinku, niitähän ainakin pystyy sitten näyttämään tämmöisellä videolla. Niin, sitten, että tämmöisiä, kun mä oon hyllyyn kasannut. Ja. No Filmartillahan on sitten tää tämmönen, tässä on nää kolme. Toi yksi on jostain syystä eri värinen, mä en muista, että oliko se joku jälkijulkaisu. Niillä on tämmönen Film Art Poliitsieski Edition, minkälainen ne on sitten julkaissut läjän. Ja näissä on silleen, että näistä multa puuttuu aika monta numeroa välistä, mutta kun niillä oli varsinkin alkuun semmoinen typerä politiikka, että niissä oli aina Saksa audio ja Italia audio ja ainoastaan saksankieliset subtitlet, niin mä olin niistä kerännyt ne, missä on niinku, mitkä on ekkuystävällisiä. Että tää on se Brother Still We Die, mikä oli se Umberto Lenzin ei niin vahva krimeen. Joo, se oli se, missä oli ne korsikalaiset veljekset. Sitten tota niin, Gambling City, tän itse asiassa kattelin just osana Sergio Martino kevättä, että ihan semmonen viihdyttävä. Näistä ei hirveästi ole niinku muitten alueilla julkaistu välttämättä. Day of the Cobra, tää on siitä harvinainen, että tää tuli jo joitain pidempi aika sitten, niin, tota, niin tää on Blu-ray julkaisu. Mm. Ja tässä on tosiaan muistaakseni ainakin enkku audio oli. Joo. Ja sitten täällä on kaikkea muutakin. Mitäs siellä on? Il Consiglieri, josta löytyy kyllä toinenkin versio multa hyllystä. Ja Dirahe des Paten. Paten. Joo, tää on pahamaineinen. Tota, niin mikäs tän nimi nyt oli tää? Tästä on Coderedin Blu-ray, joka mulla oli vähän aikaa, mutta mä sitten sen myin, koska tässä oli joku muutama leikkauspöydälle jäänyt sekunti enemmän, niin mä sitten vaihdoin sen tähän näin. Mikähän se suomenkielinen nimi? Se on se New World video julkaisu. Joo. Sitten tota niin, Confessions of a Police Captain. Joo. Ja tota, mikäs tää nyt oli? Death Rage. Tääkin mulla oli joskus aikaisempana jonain käppävideona. Mutta sitten on tää. Sitten on tietysti Filmartin täyspitkä julkaisu. Joo. Graalin malja High Crime. High Crime. Tää on kyllä kummallinen siis semmonen niinku, tiiäksä, sensuurin silmätikku. Niin. Eikö se UK-versio? Se oli se vittu leikattu 3 minuuttia. Mut sit mä en tiedä, että onko se semmonen joku, että sitä, mä en usko, että sitä väkivallan takia voitu leikata. Ei siinä ole niin brutaalia väkivaltaa, vaan siis mä luulen, että se on joku semmonen, että se on ollut joku jollekin alueelle tarkoitettu lyhyempi versio, mikä on sitten päätynyt sinne Kanal Digitaalin masteriksi. Jostain syystä X, että en tiedä miksei ne ole käyttänyt sitten tota, studiokanaalia. Sekin on jännä, että tässä saksalaisessakin versiossa, niin täällä on tota, niin studiokanaalin logo on täällä. Eli ilmeisesti voisi olettaa, että kyseessä on jonkunlainen yhteisjulkaisu. Niin. Mutta sitten Briteissä ne on kuitenkin julkaisu. Joo, ja High Crimeista mulla löytyy myös italialainen DVD, jossa ei ole englanninkielistä puhetta. Ja sitten vanha tämmönen Grey Area. Niin. Tota, niin ei, sulla on muuten From Corleone to Brooklyn siellä näkyy. Joo, eli se oli nämä on noita tota niin. Tämä on Umberto Lenzi. Nämä on tämmösiä, tota, tämä oli tämä Cult Action. Oliko se nyt Cult Action vai mikä sen? Tota, niin, nämä on näitä siis bootleg-julkaisuja, että julkaissut paljon tämmöistä kamaa, mistä ei ole niinku mitään muuta englanninkielistä. Joo. Just tota niin, ja mä oon niitä sitten muutaman ostanut. Mutta eikös tää Gorilla tullut just Blu-rayna? Joo, se mulla on itse asiassa postissa tulossa. Tota niin, se on, toi Filmartti on myöskin julkaissut Vai Gorillan, eli Der Gorilla. Der Gorilla. Ja tää on oikein hyvä semmonen action-painotteinen tota niin, krime, missä muistaakseni joku ekskyttä esittää sitten jotain tommosta. Muistaakseni se oli vielä Saksan Amazonissa, siis se oli vielä saatavilla tässä perjantaina, kun mä katsoin. Pitää varmaan ehkä tilata, jos se on hyvä filmi. Kannattee. Kyllä.
mutta semmoista siinä, että ehkä se Italo-crime ja paljon siellä sitten joku tämmönen näin Jonnet ei muista -tyyppisiä, niin No Shame oli aikoinaan semmoinen hiton kova Italo-leffojen jenkkijulkaisia. Ja ne on tosi hyviä julkaisuja, siis vaikka ne on DVD:itä, niin niissä on laatu silleen ihan kohdallaan ja niin kuin kunnollisia mastereita käytetty. Ja tota niin, tosiaan silloin kun näitä on julkaistu siellä jenkeissä, niin ei todellakaan ollut saatavilla niin kuin digimuodossa tämmöistä niin kuin ei britti kuin italokamaa sitten muualle. No. Tällöin on esimerkiksi Case of Scorpion's Tale. Martin on leffoista kattelin justiinsa, kun en ole sitä saanut aikaiseksi päivitettyä Blu-ralle, vaikka Arrow on sen julkaissut. Ja siellä on muutama VHS:kin. Let's joo, no nää on niitä, että totta kai silloin aikoinaan kun keräiltiin VHS:iä, niin ne, ainoastaan ne helmet on tänne enää jäänyt. Ja eihän nää nyt on ehkä semmosia kuriositeetteja ja keräilyesineitä. Luonnollisesti Atlantis sitten tärkeimpänä. Ja mitäs muita viehättäviä julkaisuja oi, täällä on? Liian kova miehin klassikko, joo. Samantha Fox. Tää leffa nyt ei ole sinänsä klassikko, mutta kansi oli niin kansi tyylikäs, että tämmönen vähän fetissivaikutteinen ruoska ja nahkaa ja konetuliasen, niin mitä sitä muuta tarvitaan. Ne. Yksi Italo-crime on Blazing Magnum, eli tääkin mulla löytyy jenkki Blu-rayina. Tääkin on vähän harhaanjohtava tää kansi, että kun eihän se ole mikään action-video. Ei olekaan, siis sehän on semmonen kiallo oikeastaan enemmän, jossa se asiaa selvittävä päähenkilö nyt sattuu olemaan kyttä. Niin. Ja sit siinä on yksi semmonen pidempi auto takaa-ajo, joka on kyllä oikein vauhtikas, ei siinä mitään. Mutta no. Sitten Katujen kuningas. Katujen kuningas ja Viidakkosoturi ja Slit Hiss. Atomihirviö. Yes. Ai. Ja Voodoo-vuoren salaisuus. Ja Voodoo-vuoren se on muuten jännä filmi, sitä ei oo niinku DVD. No niin. Siinä on kyllä kans semmonen. Bobby A. Suoretsin action. Tää on kyllä mahtava tää jonkun ala-asteikäisen tekemä typografia puuväreillä jossain kuviksi tunnilla koulussa. Joo, Chauvalier Scottsilla boksi käyty moneen kertaan läpitte sunkin lähetyksissä. Ja Gamerasta mä nyt tilasin harkkareista, niin nää olennaisimmat. Niin ne on niitä 70-luvulla. Joo. Et sitähän kans sitä boksia ollaan sun kanssa jo ihasteltu. Mutta mä tilasin sitten nää, missä on nää Shova-vuodet, eli nämä alkuperäiset, että rakkaat itselle olleet jo teini-iästä asti, niin ajattelin, että hyvähän nämä on hyllyssä olla, jos kohtuuhinnalla saa. Ja tämäkin on kuitenkin ihan pätevä boksi, että tässä on niinku... Mitä vikaa? Sinne 8 kameraleffaa ja tosiaan tämmönen väkevä pahvikuori. Sitten jos ostais vielä sen, missä on ne 3 vai 4 uudempaa, niin näistähän saisi semmoisen hienon. Niin sen vuodestaan niinku kameran kuvan siitä. Spa-kuva on siinä, sitä voisi aina olla enemmän. Niin. Sitten täällä on vähän muutenkin tätä niinku laadukkaampaa Italoa, että jos semmoista klassista kamaa, just joku Michelangelo Antonionio on muutama leffa ja semmosia niitä peruskamaa ja sitten vähän semmoista roskaampaa. Severi. Mä en ole niitäkään avannut, kun me katsottiin ne silloin sun luona. Tuohon luona katsottiin, kun ne saapui ja ne on sitten ollut muoveissa. Ja kyllä vituttaa, kun saatana. Silloin joskus mulla oli semmoinen kanssa, mä olin jostain Amazonista jonkun leffan tilannut ja siinä oli muovit päällä ja sen kanssa makas mulla hyllyssä joku varmaan puoli vuotta ennen kuin mä avasin sen. Sitten kun mä avasin sen, siellä ei ollut levyä sisällä. Mä olin, mitä vittua oikeesti. Sitten mä olin siitä myyjään yhteydessä, niin se lähetti mulle uuden kappaleen. Okay. Sanoi, että sori, tässä nyt on käynyt joku ihme. Mutta siis nämä on semmoiset kyllä niinku boksit. Mä olin todella ilahtunut siitä, kun nämä tuli vastaan tuolla harvinaisissa. Nämä on siis semmoiset, kun mä seuraillut tuota Paul Nashyn Facebook-ryhmää ja siellä on sitten näistä puhuttiin, että tämmöiset on tullut ja tää on kuitenkin mun mielestä ihan hyvin kuratoitu 10 leffan sarja niin kuin sieltä Nashyn aika väästistä filmografiasta. Nämä on kaikki aika erilaisia keskenään, tälleen niin kuin on, että olisi esimerkiksi vaan sitä Valdemar Daniskysarjaa kaikki vaan, että tässä on tosi niin kuin laajasti erityyppisiä, ne on kaikki tosi viihdyttäviä ja siis suhteellisesti ja viihdyttävyys on katsojan silmässä, mutta niin. Siis kuitenkin, että
että yhdenkään äärellä mä nyt en ole totaalisesti tylsistynyt. Ja sitten täällä on niinku semmoista laadukkaampaa kuitenkin, kun se alkupäässä hän teki semmoisia ihan hyviä horror- tai niinku Hammer-tyyppistä kauhua, mutta sitten myöskin semmoisia niinku mieltäkään tämän bad shit crazy. No, niin kuin vaikka nyt joku Werewolf and Yeti ja etenkin Hunchback of the Morgue. Jos joskus haluat yhden Paul Nashville-elokuvan katsoa, niin ja tota, niin et jaksa semmoista Hammer-tyyppistä kauhoa, niin Hunchback of the Morgue on kyllä semmoinen, että voin taata, että kukaan roskan ystävä ei voi siihen tehdä. Se täytyy kyllä munkin katsoa, mä en ole nähnyt sitä. No. Näytäpä tuota Eurekan Ninja-trilogiaa, koska sehän on harvinaiseksi muodostunut tämän hyvää. Tämähän on semmoinen, minkä mä kans siinä aikaisemmassa lähetyksessä esittelinkin jo, että tää oli niitä yksi niitä mun lemppareista. Ja tota, tämähän oli tämmönen aika yllättävänkin massiivinen, että täällä on niinku kahdella Blu-rayllä ja sitten kolmella DVD:llä ne tota, niin Ninja ja Enter the Ninja ja Revenge of the Ninja ja Ninja 3 Manaus. Niin joo, tota. Manaus. mä en vaan tykkää tuosta kansitaiteesta. Siis tää, niin. Tää on petty. Siis tää on vähän jotenkin tämmönen turha modernisointi. Niin, että niin. Miksei ole jotenkin voitu niinku vaikka sitä alkuperäistä niin. Posterarttia hyödyntää tai edes niin. Sen tyylistä niinku niin. Tehdä. Siis Revenge of the Ninja, se kansi, se on niin ikoninen. Niin, niin miksei sitä ole voinut jotenkin varjoida tuohon? Niin. Tai jotenkin yhdistellä vaikka niitä kolmea niin. Sitten. Mutta, no. Mutta joo, mäkin yllättäen huomasin sen siis, että tästäkin oli tullut, että mun mielestä tämä niinku harkkareissa oli just myynnissä jollain 6 vai olisiko peräti 70 ollut. Et itsehän tämän ostin jollain alle 20 punnalla sitten aikoinaan Amazonista. Mä jotenkin tuon Silver Scorpion on, se on hyvä boksi, mutta siitä tykkäsin tosi paljon. Se on semmoista vähän niinku art house. Eikös tästä ole semmoinen, missä se, niin kuin se kirja on siinä? Joo, toi on niitä uudempia Arrow-julkaisuja, että missä ei ole. Samalla lailla kuin toi Sartana tuossa Spakuboksissa. Joo, niin. Tämähän on se versio, missä ei ole sitä vihkoa. Mm. Ja sinänsä aika jännä, että ne on sitten tehnyt sillä lailla, niin kuin kuitenkin ne on joutunut tekemään selkeästi ohuemman pahvilaariksi. Sitten on, näytäpäs noita sitten. Joo, no siinä on toi, tää on mulle semmonen kyllä, minkä mä haluaisin, kun tässä on siis tää Kindi Fukasakun tämmönen viisosainen Yakuza epos, siis tää Battles Without Honor and Humanity. Joo. Tässä on siis 5 täyspitkää leffaa, mitkä on, muodostaa semmosen yhtenäisen tarinan, ja vois melkein sanoa, että on niinku, vähän niinku Japanin kummisetä. No mä oon nää sitten jostain Arrowin alennusmyynneistä arvatenkin, niin, tota, niin tilannut sitten yksittäiskappaleena. Ja mun mielestä sitten kans tuli sitten semmonen uusinta painos sitten boksista, mutta kun en mä sitä jaksanut, niin sitten alkaa erikseen asustaa. No. Arrow on julkaissut paljon kyllä tota, niin, Aasiakamaa, mistä on tykännyt. Ja... Spider General, klassikko. Tämmösiä käsin poimittu ja kuratoitu tää mun tylly, että ei mitään. Noin on semmoiset, mistä mä oon aina tykännyt. Joo, no, ikkunaslipparit, Arrowja. Joo, se on kiva idea. Ne vaan ne ei säily kauhean hyvin. No ei. Ne helposti niinku särkyy siitä, mutta hyvä idea. Sitä aina, jos tulee vastaan. Niin, ja siis sehän, missä just on, että niissä on periaatteessa niinku 4 eri kansitaidetta, mitä pystyy käyttämään. Ja sit siellä oli muutenkin aika paljon kaikkea kivaa. No. Siinä on kaikkea kyllä noita Cronenbergin. Toki on jännä siis noin Arrow näistäkin julkaisi sellainen Steelbookit. Mä en ole kyllä niinku näitä hirveästi nähnyt. Nähnyt tota niin näitä Shiversia ja Rapidia niinku siis jälkimarkkinoilla oikein missään. Tää nyt oli viimeisin sitten tota niin Arrow-ostos. Eli tää Kiallo-sarjaahan, no Nevalaisen Henkka nyt voi näistä vaikka sitten enemmän puhua. Että hänellähän taitaa olla nämä kaikki Arrow Kiallo-essentialsit. Mun mielestä se on niillä mehustellutkin siellä Ingan Gialloissa. Terveisiä vaan sinne Henrille, jonka komean kokoelman äärellä mun vaatimaton hyllyllinen sitten tota kyllä kalpenee. Mutta tää on sillain, niin kuin oli pakko ostaa, kun tää oli aika mielenkiintoinen. Siis tässä on 3 Gialloa, mitä ei oikein missään muualla sitten julkaistu. Mm. Muuta kuin tota, tosta Killer Reserve 9 Seatsistä, niin siitähän on tota... myöskin Camera Obscura, semmoinen aika hyvin rajattu ja harvinaiseksi muodostunut laitos. Niin tässä sai 3 semmoista niin kuin, tähän boksiin eksklusiivista julkaisua, koska ne kaikki muut Arrow Giallo Essentials boksit on semmoisia, että ne on kasannut ne niitten niistä omista niin kuin, julkaisuista varaston pohjalta sitten tämmöisenä niin kuin, marketin trikkinä, että vedetään niihin
sliparit ympärille ja myydään ne uudestaan sit kovaa hintaa, kun ne on täällä varaston pohjalla muuten vaan meillä mätänee, niin on mun mielestä vähän semmoista turhaa rahastusta, varsinkin jos sulla suurin osa niistä leffoista ei löytyy hyllystä. Yksi nosto vielä tähän, jos ehtii, niin tää oli kyllä semmonen, koska tää oli just niitä, mitä on tota niin... Mahtava kansi. On kyllä tosi hieno. Tää on nämä alkuperäiset, mitkä nyt on vähän laadukkaampia, mutta mun mielestä mä en muista, että just noissa Kiello Essentials popseissa taisi olla jompikumpi näistä ja semmoista, niin kuin, että se, sitten, että mä en tiedä miksi ostais sen niin kuin sliparin takia, sitten olisahan se tietysti kivempi hyllyssä. Ootko katsonut kaikki Kiello? Sitten sulla on tässä vähän tämmöistä mainstreamin pääfilmiä. Tämä nyt on semmosia ehkä enemmän, mitä on nyt sitten jostain saattanut napata vaan tuleksimasta pois, että arkkareista sitten löytyy. Siellä on sitten Warriors, mikä katsottiin just. Joo, pari tuommoista Arrow Limited Boxeja ja sitten noin Blade Runnerit vähän harvinaisempina. Ja sitten on jotain tämmöistä Ghibliä jäänyt ja animeen, mitä olisi kun Back in the Day kerännyt. Ja nyt on siellä hyllyssä. Muutama Mondo Macabron ja Lady Terminator, se Essentia. Nautittavia leffoja. Siellä nämä indonesialaiset piti ottaa. Itse asiassa Virgins from Hellikin taitaa olla indonesialainen. Ja Mysticsin pali tietysti. Ja sitten tietty nämä pari Aritzalia täytyy joka hyllyssä olla. Lethal Hunterin painat score. Se on ihan täyttä taatua. Laatua kyllä. Vinyylihyllystä joku pari tärppiä. Samalla lailla kuin tuo Blu-ray-rintamalla, näitä Italo-Crime-kamaa on alkanut sitten tulee myöskin niin kuin vinyylillä. Joo. Mulla nyt ei ole esimerkiksi rahaa laittaa jotain 300€, tai se voi olla vielä kevyt hinta johonkin niin kuin Beat Recordsin 70-luvun orkkispainoksiin, mitä noista on julkaistu. Et mä oon ihan tyytyväinen, jos saa vaikka sillai muutamalla kympillä sitten uusinta painoksena High Crimein tai Roma Violenta, ja nämä on tosi hyviä suurin osa näistä uusinta painoksista, mitä on tullut, ja sitten jotain tämmöisiä, mitä ei käsittääkseni hirveästi. Napoli Violenta, se on komea. Ja on upea kyllä. Romea, tämä oli hieno, tämä Death Waltz on semmoinen julkaisija, mistä voisi puhua vaikka koko päivän. Nehän on erikoistunut niin kuin genreleffojen soundtrackkeihin muutenkin, ja niiltä on tullut sitten tätä italokamaa enemmänkin. On Fultzia ja siis Fritzin soundtrackkeja ja kaikkea semmoista. Ja tosiaan, niin Franco Michalitzin näin, että oli just tää Roma Amano Armata ja Kynik the Rat and the Fist. Nää on julkaissut yksissä kansissa, ja tää on kyllä kans hieno paketti. Sitten on kaikkea Summertime Killeristä, on toi Quentin Tarantinohan käyttänyt mun mielestä Kill Billissä jotain tuota Summertime Killerin teemaa. Ja sitten muutenkin, paljon on tietysti muutenkin italokamaa, Goblinia. Mistä leppästä toi? Toi itse asiassa toi La Via della Droga, mikä se on? Heroin Buster. Joo. Se on siinä Arrowin Racketeer, se on Enzo G. Castellari. Ja Visitors. Siinä on helvetin hyvät musiikit kyllä. Ja kummallinen elokuva kyllä. No, kyllä. Mikäs se Goblini, mikä siinä on? Ei, se oli toi jo, mikä sä näytit. Joo. Oliks muita Goblineja kuin siis, Suspiria on ja nää Dario Argenton. Ai että. Dario Argenton ja tota niin odotas. Se on vähän Vangelistakin sitten. Joo, tää on ehkä semmonen, mikä on niinku näistä vinyylihyllyn. Tääkin on siis uusinta painos, mutta tää on semmonen, tää oli jotenkin niinku tätä julkaisua varten niin kuin erityisesti remasteroitu ja tätä versiota ei nyt ole muita, niin tämä on itse asiassa varmaan vinyylihyllyn kalleimpia. Näytä taustalla. Jotain mun mielestä Discogsissa menee jossain pitkälti toista sataa. Oho. Joo, sitten Black & Deckeria löytyy sieltä, Black Caesaria ja Black Fist. Tämä on itse asiassa sun hyllystä. Oliko toi muuta siellä? Joo, kyllä. Joo, siis se oli... Jostain syystä mulla oli toi Black Fistin. Blazing Magnum on se tosiaan. Ja sitten, niin Death Waltzilla oli sitten just esimerkiksi Fuga dal Bronx, eli Bronx Executioners. Ja sitten oli se tosiaan... Saanko näitä tilattua? Mistä näitä voi tilata, näitä Death Waltzia? Beyond. No Death Waltzilla on omat sivut, mistä niitä voi tilata, mutta sitten paljon mä oon ostanut se Discogs, on se semmonen ehkä niinku... Vinyleissä on sillain, että niitä aika paljon liikkuu sitten niinku siellä just Discogsin kautta jälkimarkkinoilta. Mitä luulet esimerkiksi, jos mua kiinnostaisi ostaa Fuga dal Bronx, niin löytyisikö sitä vielä myynnissä siellä? En ole yhtään kattonut, että en osaa sanoa.
Foxy Brown. Oi sokeli. Oi. Exorcist. Oi perskalle. Enter the Dragon. Oi. Joo, tää on kyllä ihana. Escape from New York, ja tästä piti ostaa tosiaan tää italialainen versio, koska tässä on tää italialainen posterartti käytettynä, mikä on mä en nyt muista sen taiteilijan nimeä. Onko se Frazetta? Mä en tiedä, oliko se Frazetta vai oliko se sitten se toinen joku, jonka nimeä en nyt muista, mutta erikoistunut näihin lihaksikkaisiin mies käsivarsiin. Sama mies on tehnyt Vendetta dal Futuron kannen, ja jos nyt tästä jotain näkee, niin kyllä tosiaan kyllä sinä on käsi. Miehillä täytyy olla lihaksikkaat kädet ja iso pyssy, saatan. Se on Kyborgin käsi. No niin, kyllä. Oh. Joo, on täällä muutenkin kaikkea kivaa löytyy. Oi. Emmanuelle. Nyt en muista, oliko musiikki niin erikoista, mutta kansi on kyllä niin ikoninen, että vois vaikka olla kehyksissä teillä. Ja sit tosiaan, niin paljon se on italokamaa, mitä mulla on. Täällä kaikkea Goblinia löytyy toki, mutta sitten se on muuten jännä, minkä oikeastaan vasta huomasi tässä, kun näitä Italo-juttuja alkoi. Ja tässä on esimerkiksi Almost Humani, niin tuli vaan siis mieleen, että kun ihmiset ajattelee Ennio Morricone, niin ne tulee varmaan just mieleen nämä Good, the Bad and the Ugly ja semmoiset niin kuin established spagu-meiningit ja sitten just jotain niin kuin ihan semmoista high profile kamaa, untouchables ja nämä, mistä on sitten household nameiksi muodostunut sellainen tämmöisessä soundtrack-maailmassa, mutta siis sehän on tehnyt ihan poskettavan määrän soundtrackia, siis joku niin 600 niin tai jotain tämmöistä näin, ja niin kuin koko ajan työstänyt, ja jos Italiassa tehtiin 70-luvulla leffoja, niin sillä oli hyvä mahdollisuus, että se on niin kuin Ennio Morricone sitten siihen päätynyt tekemään, niin kuin just jotain tämmöisiä, että Forbidden Photos of a Lady Above Suspicion ja tota niin, siis tämmösiä kuitenkin, mitkä nyt ei ole sillain mitään niin kuin isoja nimiä, mutta tota niin, on täällä sit nää klassikot, joku Once Upon a Time in America ja Once Upon a Time in the West. Oi, näytätte, no, saksalainen versio. Mut sitten just esimerkiksi tota niin ton Enzo Castellarin tää ihan vitun paska kiallo, tai siis tylsä, mikä se nyt oli se? Cold Eyes of Fear. Joo, se on. Semmoinen kunnon snuutse. Se oli nyt. Tää on kyllä kovaa kamaa sitten, jos haluaa kiduttaa itseänsä myös auraalisesti, niin tämmöstä niinku Ennio Morriconen tekemää ihan vitun sekavaa free datsia vaan niinku alusta loppuun. Ja hito hieno kansi. Joo. Hei, vielä loppuun, niin yksi vielä, mä huomaan, että siinä on sen perässä heti tässä on niinku ihan mahtava soundtracki. Oi, The New Barbarian. Joo, sitten, niin en mä muistanutkaan kyseistä. Tää on tosiaan Death Waltzin julkaisu myös. Ja joo, Claudio Simonetti. On kova. Joo. Simonettin filmi ja kyllä on näytäpä takaakin vielä, että onko sinä jo. Tää on tälleen näin. Näissäkin olisi voinut käyttää ehkä enemmän vielä sitä alkuperäistä niin posterarttia. Koska siinäkin on aika näyttävä se posterartti. Niin. Se tiedä, onko tuommoista edes ollut. Ei, kyllä ne on Death Waltzilla vähän sama vika kuin Arrowlla, että ne tekee sitten tehtää jollain. Niin. Selkeästi niin kuin pieteetillä tehdään ja ei ole niin kuin mikään semmoinen ihan niin kuin, mudasta revitty taide sitten, vaan repästy siihen joku, mutta vähän siinä alkuperäisessä kansitaiteessa joku on. Toivoisi, että se olisi vaikka niin kuin jollain tavalla sitten mukana, että olisi vaikka sitten sisäpussi esimerkiksi, missä voisi olla se alkuperäinen taide. Kyllähän täällä siis on. On tämmönen mukava bookletti, missä on jotain tavaraa, mutta voihan se olla, että ei niillä välttämättä ole lisenssiä käyttää sitä sitten. Ehkä, en tiedä. Mutta jos sitä niin posterarttia puhutaan, niin kyllähän niin se Arrow-leffoissa kaikissa on niin se niin sisällä se. Se reversible cover, missä on sit se usein se alkuperäistaide. Niin. Vaikea sanoa, että mistä se on kyse sitten. Sekin on jännä, että nyt kun on tullut vaikka niitä 4K-paketteja, että vaikka nyt Argento-leppuista, niin sitten erikseen myydään sitä Arte-originaaliversioa ja sitten sitä niin uusiotaideversioita. Ja mä aina mietin, että kuka vittu ostaa niitä niin uusiotaideversioita. Mutta ne on yleensä paljon enemmän limited, ne Arte-originaalit. Se on varmaan siis semmoinen, mikä boostaa sitten myyntiä. Niin, kyllä. Myyntiä kyllä. Miracle Mille. Tangerinen, oliks muuta vielä Tangerinen? Siinä. TF, jumalauta. Siinä on hyvä. Se on helvetin kova Michael Mannin leffa kyllä. Ja helvetin kova soundtrack. Tenebre. Top Gun. Oi. Silleen laidasta laitaan täällä mennään. Et just tommosia jotain Mainstream-leffoja. Oi. Tää on muuten ihan pitun kova. Tässä on hauska, kun tässä on A-puolella on semmonen, missä on niinku sitä musiikkia, mutta sit siinä on kaikki noin Robert De Niron niitä
ikonisimpia monologeja on siellä. Niin sitä on hyvä fiilistellä sitten angstipäissään, jos muutenkin. Onko siinä I'll be back? Niin De Niro on taxi driver, niin I'll be back. Joo. Quadravolanteja. No nyt. Ai, tää oli tää, mä muistan, kun me pidettiin tota mun, oliko se mun 30-vuotis synttäreitä, niin tää oli teiltä syntymäpäivä. Oli vai? Mä en mitään muista. Siis onks tää Leonard Nimoy joku? En mä tiedä edes mikä tää on, mä oon varmaan aikoinen tätä edes kuunnellut, että tää on joku. Mun mielestä tässä oli jotain Spocki-höpinöitä ja sitten tota niin, no on täällä Team from Star Trek ja en mä tiedä. Twinkle, twinkle little earth, narration. Mission Impossible. En mä tiedä mikä tää on. Tää on siis varmaan joku gimmick-levy ollut silloin joskus 60-luvulla, että ei tässä niinku mitään musiikillisia arvoja todennäköisesti ole, mutta hieno, hieno spokki. On kyllä siisti. Joo. Music from Outer Space. Kyllä. Hei, tää varmaan alkaa olen tässä sitten. Joo. Kiitoksia todella paljon kyllä. Ei mitään. Niinku, no olisi jo vielä Scarface. Joo, pakko vielä näyttää. Joo, kyllä. Joo, ja tähän on muuten pakko mainita Scarfacein soundtrack. Mulla olisi jokaisesta joku pieni tarina, mutta siis tää ärsyttää kyllä, että tässä ei ole sitä alkutekstiteemaa ollenkaan. Niin, ja siis missään niin kuin näissä CD-julkaisuissa eikä vinyylijulkaisuissa, mun tietääkseni, mä oon koittanut niin kuin kytätä niitä eri versioiden biisilistauksia. Ja mun mielestä missään ei ole sitä niin kuin, sitä siis Kaikki tietää sen. Mä en ymmärrä, että mihin vittuun se on jäänyt. En tiedä. Niin, sitten jos sitä haluaa kuunnella, niin YouTubestahan se kyllä toki niin, ja löytyy. Sitten nekin on yleensä semmoisia versioita, mitkä on sitä leffasta otettu, missä niin. ne kaikki äänet, ääniefekti siinä päällä. Niin kuin, jo. No. Sekin on kuitenkin Moroderin biisi, että ei siinä niin kuin pitäisi olla mitään epäselvää siitä, että miksi tämä on. Tota niin, mutta jostain syystä se on jäänyt nyt näitä julkaisuita pois. Sitten Spotifyssa kanssa ei ole siinä niinku, joku kumma juttu. Että pelkästään jo näiden plärääminen ja kattelu, ja varsinkin vinyyleissä se on kiva, kun näissä on niinku tää taide pääsee sillä eri tavalla oikeuksiin. Joo, se on tää on semmonen asia, mitä suoratoistolla yksinkertaisesti ei voi saavuttaa kyllä. Se, että sitten kun sä laitat jotain soimaan, niin se semmonen plärääminen kuuluu aina siihen vähän sen, että... Niin. Että tota niin. Ja tää on just itse asiassa se, mitä me katteltiin tuossa Martino Violet Professional. Joo. Joo. All right, hei, kiitoksia Antti. Hei, tää mitään. Oli kyllä niinku todella valaisevaa, varsinkin tää soundtrack-osasto oli kyllä hieno lisä. Onko vielä jotain, mitä haluat katsojille sanoa sitten, terkkuja? No ei, tässä oikeastaan muuta kuin, että seuratkaa kanavaa ja tykätkää ja liittykää ja mitä näitä on. Että kyllä Videospace hommat hoituu. Onko sulla muuten Videospacessa listaa? Leffoista. On, kyllä, joo. Löytyy sieltä ihan... Pistetään tuohon kuvaustekstiin sitten. Joo, pistetään joku linkki sinne. Mutta on sinne ja arvosteluja kirjoittelen ja semmoisia kokoelmia muodostan aina kaikista kivoista teemasyksyä ja teemakevät meiningeistä. All right. Hei, tämä tästä tältä kertaa. Kiitoksia tosiaan, että jaksoit katsella tänne asti katsoja. Ja nyt katso seuraava video sitten. Ehkä se on vieläkin parempi. Me lähdetään saunaan. Saunaan ja vilmiä pyöhin. No niin, hyvä. Joo. Moro!